Tervetuloa seuraamaan ensimmäistä opetusvideota liittyen lyhyen matematiikan neloskurssiin matemaattisia malleja. Tämä on tosiaan lukion kurssi, mutta tämä on aivan upea kurssi. Olit se sitten millä luokka-asteella tahansa, niin tämän oppiminen on varmasti aivan mahtavaa. Pidemmittä puheitta aloitetaan suoraan opiskelu, koska opiskeltavaa on paljon. Mä ajattelin tänään käydä läpi ensimmäisen kappaleen. Meillä on täällä kirjassa tasan 13 kappaletta sekä kertauskappale. Me ehditään hyvin käydä nämä läpi ennen kurssikokeita. Mulla itsellä on alkamassa tää kurssi nytten huomisesta ja mulla on tavoite saada kiitettävä. Eli todennäköisesti pystyn opettamaan tätä ihan hyvin. Ottakaa huomioon myös se, että en ole virallisesti opettaja. Aloitetaan tämmöisestä kappaleesta kuin yhtälöitä ja funktioita. Ja tarkemmin ykkösestä, missä lukee kerrataan yhtälöitä. Eli kyllä, tänään me kerrataan yhtälöitä. Ei vaan yhtä tai kahta, vaan aika montaa yhtälöä. Mennään oikealle sivulle. Täällä on jonkinlaisia johdantotehtäviä. Älkää tehkö johdantotehtäviä nojaa perseestä. Menkää suoraan esimerkkeihin. Abiturientin suositus, okei? Aloitetaan esimerkki ykkösestä. Tehdään kaikki kappale ykkösen esimerkit läpi. Eli aloitetaan ensimmäisestä yhtälöstä. Mä koitan pistää nämä tavarat silleen niinku organisoituun järjestykseen, että mä en sählää tällä niin paljon. Meidän ensimmäinen yhtälö on suhteellisen helppo ensimmäisen asteen yhtälö. Onkohan nämä kaikki ensimmäisen asteen yhtälöitä? Joka tapauksessa meillä on täällä tämmönen yhtälö kuin 2x miinus 6 on yhtä suuri kuin 5x plus 9. Siinä on ensimmäisen asteen yhtälö. Kyllä, näitä opetellaan 7-luokasta lähtien ja nämä tulee lukion neloskurssilla vastaan uudelleen. Totta kai, tää on ensimmäinen kappale. Tää tulee vaikeutua ihan älyttömästi. Älkää koskaan kuvitelko, että lukio on näin helppoa. Te ette pääse edes läpi kurssikokeesta, jos te osaatte vaan yhtälöt. Se ei riitä mihinkään. Mutta lähdetään rakentaa taitotasoa pikkuhiljaa ja toivon mukaan sarjan loppupuolella saisit kurssi 4 läpi ihan hyvillä arvosanoilla. Jos olet tosissaan, niin ehkä jopa kiitettävästi. Siirretään termejä siten, että toisella puolella tuntematonta, toisella puolella numeroa. Eli mä tykkään tehdä nyt vaikka näin päin. Eli meillä on nyt täällä miinus 3x on yhtä suuri kuin 15. Ja siitä saadaan huonolla lyhyellä matikalla noin miinus 5. Jos on väärässä, niin saatte heittää mut bussin alle kommenteissa. Mä en aio katsoa näitä mun vastauksia mistään kirjan takakannesta, mutta mä uskon siihen, että nämä on ihan oikeita, valideja vastauksia, mutta mua saa korjata kommenteissa. Kiitos. Opetetaan kaikkia yhdessä. Mennään seuraavaan tehtävään. Mä toivon, että äänet kuuluu ja kaikki näkyy hyvin. Te voitte zoomata vähän lähemmäs, jos teillä on vaikeuksia nähdä taululle. Seuraava on vähän vaikeampi. 3 kertaa 4x miinus 1. 4x miinus 1, laitetaan sulkeet, on yhtä suuri kuin 3 miinus 6x, on yhtä suuri kuin 3 miinus 6x, on ihan mä sanoin. Te kirja on sen verran kaukana, että mä joudun kattoo niinku tälleen, en mä näe. Siis
Olisi helpompi, jos se kirja olisi vaan mun edessä konkreettisesti. Mutta hei, tässä on meidän toinen yhtälö. Tää kolmonen on kertoja, joten kerrotaan kaikki sulkee sisällä. Eli saadaan 12x miinus 3 on yhtä suuri kuin 3 miinus 6x. Ja nyt meillä on taas siellä ihan tavallisessa muodossa ensimmäisen asteen yhtälö. Lähdetään siirrä taas termit ja numerot eri puolille. Selvitetään tuntematon. Eli käytännössä meillä olisi nyt, että täällä 6x on... Anteeksi. Ei ikinä. 18x. 18x on 6, josta me saadaan, että x on 6 jaettuna 18, eli x on 1/3. Saatiin toinen tehtävä valmiiksi. Hypätään pidemmittä puheitta kolmanteen tehtävään. Kyllä, kaikki tehdään virheitä, mutta se pointti on siinä, että korjataan meidän virheet ennen kuin me palautetaan se koe. Ennen kuin me palautetaan ne koditehtävät. Että kun me tehdään se virhe, tulee se error, niin me huomataan se. Eikä niinku unohdeta sitä. Meidän kolmas tehtävä on kaikista pisin. 2x plus 2 kertaa x plus 4, tietenkin sulkeisiin, on yhtä suuri kuin 5 miinus 4 2x jotain miinus 1. Tääkin on kertolasku. Anteeksi, siitä oli nyt vähän tämmönen hirveän tyhmä valkotaulun just niinku tonne vasempaan kulmaan, että aivan uskomatonta käytöstä. Pahoittelen siitä, en ole mikään käytöstapojen ihminen. Olen Taro Sakamoto ja opitan täällä matematiikkaa. Mutta pidemmittä puheitta, tää on ihan peruslasku. Laitetaan vaan 2x plus 8. Eli käytännössä 2x pysyy ja tää kertolasku, nämä sulut avataan auki. Sitten vaan 5 miinus 8x miinus plus 4. Tuolla on toi miinus 4, millä me kerrotaan, niin silloin tää miinus 1 muuttuu plus 4, kun miinus 4 kertaa miinus 1 on plus 4. Mä en tiedä tarviiks mun opettaa näitä juttuja näin tarkasti. Mä uskon, että jos te olette lukiossa, niin te kyllä yhtälöt osaatte. Mutta mä en tiedä, mä vähän heittelen palloa ja katsotaan sitä yhdessä, että mikä se meidän yhteinen taitotaso on ja mitä me tavoitellaan. Nyt tää näyttää taas ihan tavalliselta ensimmäisen asteen yhtälöltä ja siirretään taas tuntemattomat ja numerot omille puolilleen. Meillä pitäisi olla täällä nyt ainakin 4x plus 8 on yhtä suuri kuin miinus 8x plus 1 ja nytten lisätään tänne, saadaan 12x on yhtä suuri kuin mulla tuli aivopieru. Me vähennetään 1:stä 8, niin me saadaan miinus 7. Me saadaan miinus 7 todennäköisesti, joten x pitäisi olla miinus 7 12-osaa. Mä rukoilen, että nämä vastaukset on oikein. Voi olla, että nämä on väärin. Mulla on semmonen fiilis, että tässä meni jotain väärin. Venä, mikäköhän se mahtaa olla? 4x plus 8 miinus 8x plus 1. Okei, heittäkää mulle ränttiin. Mä tiedän, että tää meni väärin. Mä näin tämän mallivastauksen. Se olisi ollut x on yhtä suuri kuin 1 12 Kyllä. Mulla meni tää väärin. Pahoittelut siitä. Korjataan tää tehtävä kommenteissa. Ei mikään big deal. Jos haluatte nähdä vielä tän esimerkin, niin
täältä näkyy kaikki tehtävät, mitä me tehtiin. Mä en siis kattonut näitä kirjasta ollenkaan, mä huomasin vaan ton viimeisen kohan mallivastauksen, niin se ei näyttänyt ihan siltä, mitä me oltiin saatu valkotaululle. Mut se ei oo mikään bigis. Mä vasta lämmittelen tässä. Nyt meillä on vähän vaikeampia yhtälöitä siellä. Voidaan puhua melkein jopa rationaaliyhtälöistä, koska meillä on se jakoviiva välissä. Lähdetään tekemään seuraavia yhtälöitä. Mä oon pahoittellut tosta aiemmasta. Mulle ei hirveän usein käy noin, että tehtävä menee väärin, varsinkin videolla. Mutta me koitetaan pysyä nopeassa tahdissa, joten tehtäviä jää välillä mukaamatta tai mukautuu. 2 miinus 5x jaettuna 2 on yhtä suuri kuin 3x jaettuna 4. Tässä on meidän yhtälö, tässä on rationaaliyhtälö. Periaatteessa mitä me tehdään on se, että tämä alempi puoli me tehdään silleen, että me laitetaan tuolle vasemman puolen funktiolle periaatteessa niin kuin sama nimittäjä. Eli kun me kerrotaan tätä kaikkea 2, niin me saadaan periaatteessa 4 miinus 10x on 4, on 3x jaettuna 4. Jos me saadaan vaan 4 miinus 10x on 3x. Ja tää on nyt, kun me vähennetään tästä, niin me saadaan miinus 13x on miinus 4. Jos me saadaan, että x on 4 jaettuna 13. Kerrankin saatiin oikea vastaus. Mä jännitin niin oikeesti ihan mun sydämellä. Saatiin oikea vastaus. Siis ei todellakaan pitäisi olla vaikeeta, mutta siis kun sulla menee helppoja laskuja pieleen, niin sun sydän alkaa hakkaa. Niinku että mitä hemmettiä bro. Mä oon tehnyt jotain differentiaalilla integraaleja ja sit mä saan niinku ensimmäisen yhtälön väärin. Et what doesn't make any sense bro, it doesn't make any sense. Mennään meidän esimerkki 2 viimeiseen laskuun. Se on samankaltainen, mutta vaan paljon pidempi. X plus 2 jaettuna 2 miinus 2 on yhtä suuri kuin 3x jaettuna 4 miinus 1/6. Alakerrassa immuroidaan, pahoittelut siitä. Joo, tää näyttää ihan oikealta yhtälöltä. Lähdetään ratkaisemaan tätä. Ideana olisi se, että me saatais kaikkiin samat nimittäjät. Se voi tehdä helpommin tai se voi tehdä vaikeammin, mutta satavarma tapa on vaan niinku laittaa näille samat nimittäjät. Esimerkiksi nämä kaikki nimittäjät vähän niinku kohtaa vaikka numerossa 12. Niin jos me kerrotaan tätä vaikka 6, niin me saadaan tänne nyt 6x plus 12 jaettuna 12 miinus 2 on yhtä suuri kuin me kerrotaan tätä yhtälöä vaikka nyt 3, niin me saadaan sinne 9x jaettuna 12 ja sitten miinus kerrotaan tätä myös 2, niin saadaan miinus 2 jaettuna 12 ja tää miinus 2, mikä meillä on täällä, niin sekö pitäisi saada 12 osiin, se on tosi oleellista. Niin me kerrotaan sitä miinus 12. Ei todellakaan kerrota miinus 12. Hitto kun mun aivot on niin rikki. Me kerrotaan sitä miinus 6. Eli kun me kerrotaan tätä miinus 6, niin periaatteessa me saadaan siitä... No, mä voisin uudelleen kirjoittaa ton koko kohan. Meidän pitäisi saada siitä miinus 6... Hitto kun mun aivot ei toimi.
Siis nyt on joku ihan hemmetin aivopieru. Siis -2. Jos me halutaan sen numeroon 12, meidän pitää kertoa sitä -6. Kyllä, -6. Ja me saadaan siitä... Ei nyt voi olla todellista. Siis mullahan... Anteeksi, mun pitää olla tätä videopaussella. Kattokaa, alakerrassa imuroidaan, niin mun aivot ei toimi. Mä vihaan sitä, kun alakerrassa imuroidaan. Okei, mä keksin nyt tavan ratkaista tän. Tää oli vaan pausella niinku ihan minuutin. Tää -2 on vähän niinku -2 yhdesosia. Niin käytännössä meidän pitää vaan niinku kertoa tätä lukua 12. Niin me saadaan -24 12 osaa. Ja nyt kun nämä kaikki on 12 osia, mukavasti imurointi loppui just nyt, niin yhtäkkiä aivot alkaa taas toimii. Älä nuolaise ennen kuin tipahtaa. Imurointi taas jatkuu. 6x plus 12 miinus 24 on 9x miinus 2. Ja tästä meidän pitäisi saada miinus 3x on yhtä suuri kuin miinus 12, kun sä siirrät ne toiselle. 12 miinus 24. Sä saat siitä miinus 12 plus 12. Kun sä siirrät ne, kun sä siirrät tänne puolelle, niin sulla pitäisi olla -2 plus 12. Tän pitäisi olla plus 10. Tän pitäisi olla plus 10. Siis oikeesti tuolla kerrassa imuroidaan. Mun älykkyys droppaa 70%. -3x on se on ihan vaan 10, joten x on silloin -10/3. Okei, vastaus oli ainakin oikein. Mua värsyttää se, kun kerran simuroidaan. Siis nyt ei tämmöiselle voi mitään. Mun pitää hörpästä Pepsi Maxia. Hörppästään nopeasti Pepsi Maxia ihan vaan sen takia, koska alakerran simuroidaan ja mä haluan vähän nostaa mun jaksamista, ettei me ihan kuihduta pois. Nyt pitää oikein laset laittaa päähän, sillä me ollaan nostettu nyt tasoa oikein kunnolla. Esimerkki 3. meillä tulee... Mä vihaan mun työtä. Kuten olin sanomassa, meillä tulee nyt ensimmäiset toisen asteen yhtälöt. Kyllä, mä oon aika varma, että yläasteella ei nyt varsinkaan käydä toisen asteen yhtälöitä läheskään samalla tavalla kuin lukiossa. Meillä on lukiossa toisen asteen yhtälöille oma kaava, ja vaikka se löytyy niin kuin maalin taulukoista, kirjoista ja kokeessa opettajat antaa yleensä käyttää ylioppilaskirjoituksissa, ne on saatavilla, mutta kannattaa oikeasti muistaa vaan pistää päähän, koska se on tosi tärkeä kaava, ja jos se muistaa, niin säästää paljon aikaa. Opettelemalla sen mä sain ainakin 9 MAP 2 kokeesta kiitettävän arvosanan. Tässä on meillä yhtälö 2x2, -7x -4 on 0. Eli tää on nyt ihan tässä perusmuodossa ax2 -bx -c on yhtä suuri kuin 0. Ja nyt me voidaan soveltaa tällaista kaavaa, kun x on yhtä suuri kuin -b plus miinus 4 juuri b toiseen miinus 4ac, ja tää kaikki jaetaan 2a:lla. Tää voi tuntua ihan älyttömän vaikealta, mutta mä vakuutan teille, mikään ei ole mahdotonta. Käytännössä tää 2 on A-termi, tää 7, tää -7 on B-termi, ja tää -4 on meidän C-termi. Ja meidän pitää vaan sijoittaa nämä meidän luvut tästä meidän yhtälöstä tähän kaavaan.
Ja tämän kaavan avulla me saadaan yleensä 2 ratkaisua. Ja lähdetään näyttää esimerkkiä, niin ehkä te saatte kiinni pikkuhiljaa. Tää ei ole tää videon ainoa toisen asteen yhtälö, mikä me ratkaistaan. Tää etenee silleen, että meillä on B-terminä -7, joten me laitetaan tänne nyt -7 sulkeisiin +/- juuri. Laitetaan 4 juuren sisään -7 sulkeisiin potenssiin 2 -4 kertaa. Meidän A-termi on 2, jota laitetaan tähän 2, ja meidän C-termi on -4, ja laitetaan tänne -4. Nyt tämä koko juttu jaetaan 2 A:lla, ja meidän A-termi on jälleen kerran 2, eli 2 kertaa 2. Se on periaatteessa sama asia kuin 4, jota laitetaan tähän vaan nimittäjään 4. Tää saattaa näyttää nyt aivan uskomattoman hurjalta, mutta nyt kun me ollaan sijoitettu kaikki meidän luvut kaavaan, niin ei tarvitse tehdä enää mitään muuta kuin vaan laskea se kaava auki. Ja that's it, meillä on vastaus. Eikö se olekin helppoa? Helppoa. Jos tää ei ole teidän mielestä helppoa, ei hätää. Mä tuun opettaa teille erikseen toisen asteen yhtälöitä ihan varmasti jossain videossa. Tää on niin oleellinen taito, kato. Käytännössä meidän x on -7, se on vaan 7, +/- juuri. -7 toiseen on sama asia kuin 49, koska toi olisi sama asia kuin -7 kertaa -7. 2 miinusta tulee positiivinen, eli 49. Sitten siitä vähennetään -4 kertaa 2 kertaa -4. Täällä on nyt -4 kertaa miinus, joten tästä tulee oikeastaan plusmerkki, ei miinusmerkki. Ja 4 kertaa 2 on 8, ja 8 kertaa 4, 8, 16, 24, 32. Eli me lisätään 32, ja nyt me jaetaan tää kaikki taas 4. Eli x on yhtä suuri kuin 7 +/- 4 juuri. Mitä on 49 + 32? Ei saa käyttää laskinta. Mun tunnilla ei käytetä laskinta, ellei minä annan luvan. Me ollaan niitä kunnon try hard kiitettävän opiskelijoita, bro. Me ei käytetä mitään laskimia, me ei käytetä tekoälyä, me ei käytetä mitään cheat codeja. Periaatteessa me saadaan tästä 79 + 2 eli 81. 4 juuri 81, me jaetaan tää kaikki 4. Periaatteessa toi 4 juuri 81 on sama asia kuin 9, joten mä en tiedä näettekö te, kyllä te näette. Mä laitetaan tän nyt, että x on 7 +/- 9 jaettuna 4. Käytännössä kun tässä on nyt +/- niin se tarkoittaa sitä, että meidän pitää käydä läpi molemmat vaihtoehdot plus sekä miinus. Eli meidän ensimmäinen x:n ratkaisu on käytännössä 7 + 9 jaettuna 4, mikä on 16 jaettuna 4, mikä on mun lyhyellä matikalla 4. mun lyhyellä matikalla 4. En halunnut todellakaan sanoa noin, mutta matematiikka toimii mysteerisillä tavoilla. Me ei voida aina valita sanoja, mitä me halutaan sanoa. Kiitos tästä päivästä. Ensimmäinen x:n ratkaisu on 4. Silloin, kun me katsotaan plusmerkkiä, mutta meidän pitää myös katsoa vielä negatiivinen vastaus. Eli x on myös 7 -9 jaettuna 4. Ja 7 - 9 on sama asia kuin -2. Eli -2 jaettuna 4 on sama asia kuin -1/2. Eli puolikas, puolikas. Ja vannon teille, että en fuskaa yhtään. Vastaukset on aivan oikeita. X on 4 tai X on -1,5. Eli käytännössä ihan legittiä. Alussa tuli se virhe. Mä oon pahoillani siitä, virheitä sattuu, mutta pidetään meidän pyörät liikkeellä, että ei jäädä mihinkään vitun yhteen, anteeksi kiroilu, ei jäädä mihinkään yhteen
yhteen kohtaan roikkumaan, kun meidän pitäisi olla jo 10 kerrosta ylempänä. Tää on nyt tehty ja mennään meidän seuraavaan tehtävään. Oho, väärällä puolella kumitan. Nyt meillä on vielä toisen asteen yhtälö. Se on todennäköisesti nyt viimeinen toisen asteen yhtälö. Voitte katsoa, jos osaatte tehdä itse ton edellisen esimerkin avulla. Samalla tavalla ne menee. Tää on nyt tällainen kuin x on x miinus 1 sulkeisiin on x miinus 1. Eli käytännössä tää näyttää helpolta, mutta kun tää x kertaa x, niin siitä tulee x toiseen. Sitten tässä tulee miinus x on yhtä suuri kuin x miinus 1. Ja käytännössä me saadaan tänne x toiseen miinus 2x plus 1 on 0. Ja nyt tää on taas tässä toisen asteen. Kiva, mutta ladata mun puhelinta. Hitto, kun meni näyttö ihan pimeäksi, niin ei nähnyt yhtään mitään. Mut siis periaatteessa tässä meillä on nyt ihan tavallinen toisen asteen yhtälö. Ja se pitää laittaa tuosta ratkaisukaavaan. Mä voin kirjoittaa sen tänne ylös näkyviin teille. Eli se olisi ollut, että x on miinus b plus miinus 4 juuri b toiseen miinus 4ac. Ja tää kaikki... Mä en osaa selkeästi piirtää jakoviivaa, anteeksi. Mutta siis periaatteessa tää kaikki, mitä mulla tuossa nyt oli, niin se jaetaan kahdella. Eli käytännössä tässä on meidän kaava, mitä me käytetään. Näkyy varmaan perkele hyvin, kun mä piirsin sen jakoviivan sen koko kaavan päälle. Ei tätä varmasti näe yhtään mitään. Lähdetään sijoittamaan nämä meidän luvut tähän kaavaan. Ja mä tein äsken sen edellisen laskun kaikkiineen välivaiheineen. Niin mä ajattelin nyt tehdä tämän vähän nopeammin, koska mun aivot pystyy prosessoimaan tämän laskun vähän nopeammin läpi. Mutta vaikka sä olisit tehnyt eri tavalla, se ei tarkoita sitä, että sun lasku ei olisi ollut väärin. Sen ei tarvitse mennä ihan samalla tavalla. Mutta periaatteessa meillä on täällä miinus miinus 2 sulkeisiin plus miinus 4 juuri. Meillä on täällä periaatteessa miinus 2 toiseen, se on vain 4. Tästä tulisi vaan 2. Miinus, periaatteessa meillä on tuolla 4 kertaa 1 kertaa 1. Okei, jaetaan se kaikki. Jaetaan se kaikki 2 kertaa a eli 2. Ja nyt meidän pitäisi olla täällä vaan 2 plus miinus 4 juuri 0. 4 juuri 0 on 0. Eli ei mitään. Eli periaatteessa meillä on vaan 2 plus miinus periaatteessa 0 jaettuna 2. Ja nyt kun tuo 4 juuri on toi 0, tai sen arvo on 0, niin periaatteessa me voidaan ottaa tuo koko plus miinus juttu pois. Toi plus miinus pätee vaan silloin, kun 4 juurella on joku konkreettinen arvo. Eli periaatteessa, no tää on aina hyvä näyttää tässä valkotaululla, mutta tätä voidaan jatkaa vaan tälleen, että 2 jaettuna 2, joka on 1. Ja tää 1 on meidän lopullinen vastaus. Tällä toisen asteen yhtälöllä on vain yksi vastaus, johtuen siitä, että tässä kontekstissa 4 juuren sisältö oli 0. Joo, kiitos. Mennään nyt seuraavaan tehtävään. Siis tää ei oo enää esimerkki 4, tää on esimerkki 4.
Ja tää ei nyt tietääkseni ole enää mikään toisen asteen yhtälötehtävä. Eli päästään nyt vähän vaihtamaan aihetta. Tämä pitäisi olla meidän viimeinen esimerkkitehtävä tällä koko pitkällä puolen tunnin videolla. Tää ensimmäinen on 5x toiseen miinus 12. Okei, musta tuntuu, että on sittenkin toisen asteen yhtälöä. 5x toiseen miinus 12 on 8. Okei, nyt kun sulla on tommonen luku tuolla 15 miinus 12, mä en osaa puhua enää, mutta sä pystyt lukea. Periaatteessa mitä me tehdään on, muutetaan tää vaan siihen ratkaisukaava muotoon, josta ei tätä välttämättä tarvii. Me voidaan lähteä testaamaan, tarviiko sitä periaatteessa, koska tämän aina voisi tehdä silleen, että meillä on 5x toiseen, sitten me siirretään tää miinus 12 toiselle puolelle, niin me saadaan 20, sitten me jaetaan molemmat puolet vitosella, niin me saadaan 4, ja sitten me saadaan tää x on plus miinus 2, kun me laitetaan se 4 juureen. 4 juurta mä en siis kirjoittanut mihinkään, kun mä tein sen mun päässä, mutta jos taisi koe, niin silloin mun olisi pitänyt tehdä jotenkin tällainen, että x on niinku 4 juuri 4 plus miinus ja sitten tulee, että x on plus miinus 2. Mutta periaatteessa mä voin vetää vähällä rennommin, koska tää ei ole nyt kuitenkaan mikään koe. Ja kaikki nyt kuitenkin ymmärtää, mitä mä hain takaa, kun mä puhun tässä taustalla. Kun oikeassa kokeessa ei voi puhua, niin silloin sun pitää kirjoittamalla selittää, mitä sä tarkoitat. Mut mun ei ehkä tarvii, koska mä kuitenkin puhun, niin sit mä voin kirjoittaa vähemmän. Toi plus miinus 2 oli oikea vastaus tuohon tehtävään. Okei, nyt on vuorossa meidän viimeisen esimerkin viimeinen tehtävä. Ja mulla tuli pieni hermoromahdus, sen takia ollaan tässä kuvaamassa uutta klippiä. Mutta siis ei mitään ihmeellisempää. Tää on tämmönen ihan perusyhtälö, mutta se sitten jakautuu mielenkiintoisesti. Mennään suoraan asiaan. Täällä on nyt niinku semmonen kuin 4x toiseen on yhtä suuri kuin 12x. Ja periaatteessa me aletaan käyttää tässä tehtävässä tulla-nolla-sääntöä, eli 4x toiseen miinus 12x on 0, eli käytännössä toisella puolella laitetaan niin kuin 0, väkisin keinolla millä hyvänsä. Ja nyt kun meillä on täällä yhteinen tekijä x, niin me voidaan tehdä näin, että x ja sitten sulkeisiin 4x, koska x kertaa 4x on 4x toiseen. Ja sitten me laittaa tänne miinus 12, koska x kertaa miinus 12 on miinus 12x on yhtä suuri kuin 0. Ja tälle me saadaan 2 vastausta, koska periaatteessa x voi olla 0, eli x voi olla 0, tai x voi olla, tai no okei, mä taas aloin vetää hirveitä ylikierroksia, mutta periaatteessa tää 4x miinus 12, mitä meillä on sulkeneen sisällä, niin se voi olla 0. Jos me saadaan, että 4x on 12, jos me saadaan, että x on 3, eli x on 0 tai x on 3 tälle yhtälölle. Ja käytännössä, kuten näkyy, kaikki meni oikein. Kello on niinku 3 päivällä. Mä en osannut yhtään ravintoa, en osannut yhtään nesteytystä, niin tiedätte, aivot vähän heittää ylikierroksia. Jos olette koskaan menossa kokeeseen tai oppitunnille ihan oikeasti opiskelemaan, niin pitäkää huolta siitä, että teillä on ihan kunnon nesteytys ja ihan kunnon ravinteet otettu kehoon sisään, että te oikeasti olette parhaimmillaan siellä tunnilla. Tääkin me käsiteltiin ihan niinku perusyhtälöitä ja kappaleen nimi oli Kerrataan yhtälöitä. Eli periaatteessa niinku tämä koko kappale on niinku sitä helpointa helppoa. Periaatteessa ei vaan neloskurssilla, vaan koko lukiossa. Periaatteessa ihan sairaan helppoa. Ja tämmönen kappale. Ja huomenna me mennään käsittelemään seuraavaa kappaletta,
minkä nimi on Matemaattinen malli. Sillä on sama nimi kuin täällä kirjalla, joka on aika mielenkiintoista. Niin varmasti aika bangeri kappale. Mut hei, me mennään nytten nesteyttämään itseämme ja nähdään seuraavien videoiden parissa. Se ois morjes!